peli on vauhdikasta ja siellä tapahtuu koko ajan asioita ja ei ole periaatteessa sellaista niin kuin, käytännössä tyhjää tilaa tai tylsää aikaa siinä pelissä itsessä, että varmaan se vauhdikkuus ja semmoinen viihdyttävyys on sitten niin kuin mikä ihmisiin vetoaa ja se jännitys. Maajoukkuehan on supersuosittu Suomessa, niin tavallaan siitä sitten valuu alaspäin liigaa ja muihin sarjoihin ja näin. Et se on kyllä jännä, että se on niin tosi hyvä juttu, että se on niin suosittu ja näin. Se varmaan niin. Myös, että Suomi on niin kuin menestynyt jääkiekossa niin käynyt kansainvälisesti. Et ei ole hirveän monia lajeja, missä niin kuin Suomi on niin, kyllä. On niin kärkimaita. No kyllä, itse olin just sitä puolella, silloin 95, kun tuli se eka maailmanmestaruus silloin keväällä, niin sitten seuraavana syksynä, kun alkoi jääkiekkokausi taas, niin silloin sitten kinusin vanhemmilta, että pitää päästä pelaamaan pätkää. Ja muistan vielä, olin se 7-vuotias, niin silloin täytin samana päivänä, kun oli 7-vuotias synttärit, niin sitten sain niin kuin lahjaksi, että no niin, nyt illalla reeneihin. Ja siitä sitten alkoi. Sehän se varmasti loi sitä buumia, se mestaruus siihen aikaan, ja sillä varmasti kantaa vieläkin sama aalto niin sanotusti, että se sai kyllä itteni aloittaa. No itsellä on taas ollut, että iska on pelannut jääkiekkoa, niin sitä kautta niin se on vaan niin tullut automaattisesti ja velikin pelaa. Niin se on niin aina ollut tavallaan perheessä. Että aina pienenä poikana kun olin, niin sitten mitä nyt ulkojäillä ja kavereiden kanssa on pelattu paljon ulkojäillä silloin. En mä tiedä milloin tähän oikein kyllästyy, että tähän asti ainakin on koko ajan mukavaa ja on niin kuin ilo tehdä sitä, mitä saa tehdä.